päihderiippuvaisuuden stigma on tosi vahva ja yksi iso on arvot. Me ollaan valittu meidän tämän jakson sponsoriksi Kantamo, joka tarjoaa sota hoitoa, perinteikästä päihderiippuvaisten hoitoa, joka josta on apua myös heidän läheisilleen. Jos sulla on ajatus, että sinä tai sun lähene kärsii päihderiippuvuudesta, niin käy lataamassa joko Playsta tai Applestoresta Kantamon appi, joka on ilmainen ohjelma, millä sä voit katsoa sitä mikä on sun päihderiippuvaisuuden taso. Siellä on asiantuntijalausuntoja sekä paljon dataa siitä, että miten riippuvuudesta voi päästä irti. Jos sä haluat applikaation sijaan ihan oikea ihmiskontaktiin, niin Kantamo tarjoaa myös WhatsAppina tai puheluna soittoa, jossa voidaan matalalla kynnyksen ruveta katsomaan, että mikä olisi heille he oikea ratkaisu. Lisäksi Kantamolla on vaihtoehtona myös erinäköiset rahoituskeinot siihen, että se ei ainakaan jää taloudesta kiinni se, että saadaan hoitoa aloitettua. Miten me sitten voidettaisiin sitä huumeetta vastaan? Sä siis sanoit, että sä kannatat sitä dekriminalisointia, mutta et ole huumer myönteinen, eli se, että huumeet aiheuttaa pahoja asioita. Niin Miten sun mielestä me suomalaisten pitäisi jatkossa toimia? No, tämä on hyvä ja tosi vaikea kysymys. Mutta, mutta mehän tiedetään se, että, että esimerkiksi THL on mitannut jätevesistä huumausaineiden määriä vuodesta 2012 lähtien. Ja siitä vuodesta 2012, niin amfetamiinin, metanfetamiinin, MDMA:n MDM ja erityisesti kokainin käyttömäärät, niin ne on kolminkertaistunut niin tässä ajassa. Ja, ja mikään mittari ei niin kuin näytä, että et huumeiden käyttö olisi jotenkin niin kuin vähenemässä. Että et kyllähän alkaa näyttää siltä, että ikään kuin tämä mm, rangaistus ja keppilinja on kuljettu vähän niin kuin loppuun, ja nyt olisi hyvä ehkä sitten keksiä jotain muuta tähän, tähän tilalle. Ja niin kuin sä sanoit tuossa testosteronisubstituutiohoidossa, niin olisi hyvä keskittyä niihin juurisyihin, että minkä takia ihmiset sitten käyttää huumeita. Miksi? Miks, miksi ihmiset ajautuu niin päihderiippuvuuteen? Tosi merkittävä ongelma on se, että, mm, että siellä, on, siellä on semmoista, tulee hieno sana, mutta siellä on pohja tämmöistä psykiatrista eli, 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 siellä on pahoinvointia ja, ja se pahoinvointi tulisi pyrkiä niin kitkemään sille, että ihmiset ei, Että ihmiset ei sitten hoitaisi niin ongelmia niin päihteillä tai, tai huumeilla. Ja, ja, että, ja että nuoret niin syrjäytys vähemmän, nuorten syrjäytymiseen täytyy niin puuttua. Koska eihän ne, eihän ne nuoret, kellä menee tosi hyvin, kellä, kellä koulu menee hyvin ja kellä on tasapainoisia kavereita ja kellä on kotiintuloajat, niin eihän ne tyypillisesti on niitä, ketkä, ketkä ajautuvat päihderiippuvuuteen tai huumeriippuvuuteen. Niin näin ollen, tällä hetkellä meillä on esimerkiksi Suomessa ö, psykiatrisissa palveluissa palveluntarjonnan kriisi. Tai jos ihan suoraan sanotaan, niin psykiatriahan on Suomessa ihan niinku romahtamispisteessä. Sä voit varmaan tämän ihan allekirjoittaa niinku lääkärinä, että näin, näin on. Kyllä, se ei oikein auta se, että me pistetään kaiken tota, terapiatakuita ja muita vastaavia, kun meillä on hoitohenkilökuntaa, jotka ne toteuttaisivat. Joo, siis se, se tilanne on ihan, se ei ole huono, vaan se on monilla, monilla paikoilla ihan katastrofaalinen. Että käytännössä psykiatrialla hoidetaan ö, fulminantit, psykoosit hyvin, koska ne on pakko hoitaa, mutta esimerkiksi mielialahäiriöt, niin, niin niiden hoito, ho, hoito sakkaa pahasti. Ja, ja tämä, että, että meillä on tämän psykiatriankaan nyt ongelmia, niin sehän tulee heijastumaan siis vuosikymmenien päähän. Sehän tulee, se tulee heijastumaan. Niin niiden ihmisten, ketkä on nyt nuoria aikuisia, niin se tulee niin kuin heijastumaan niin kuin heidän lasten elämään. Ja, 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 nämä kaikki, mitä säästetään niin kuin nyt, niin ne menee maksuun 15, 20, 25 vuoden päästä. Kyllä peruspalvelut täytyisi laittaa ehdottomasti kuntoon ja, ja sen lisäksi nuorille pitää tarjota tietoa paljon, että minkälaisia haittoja huumeiden käyttöön liittyy, ja se pitäisi implementoida kouluihin, että semmoinen systemaattinen, ennen puhuttiin huumevalistuksesta. Mä mietin sanotaanko huumevalistusta? Mä vaan mulla ainakin kerrottu haitat yläasteella. Jos vetää LSDtä, niin sitten tulee perhossola ja hyppää parvekkeelta, se oli se mitä meille kerrottiin yläasteella, Joo. ja sitten jos polttaa kannabista, niin joutuu katuojaa, ja sen jälkeen tulee narkkariksi. Tämä oli niin kuin siis se, mitä mä muistan siitä omasta huumevallistuksesta. Joo, ja sitten peloteltiin semmosia, että mun mielestä ehkä naurettavin juttu on semmoinen pelottelu, että, että kadulla niin joku, joku tota vaan tulee ja inisoi tota ruiskunkaa suhu jotain huumetta. Että silleen niin kuin tehdään näitä huumeriippuvaisia. Se on vähän sama, kuin, mä nyt sanan, että vähän sama kuin lasten ja nuorten seksuaalikasvatus, niin se, että meidän on pakko niin kuin aikuisten ottaa vastuuta siitä seksuaalikasvatuksesta, mitä ei tarvinnut ehkä tehdä silloin, kun me ollaan oltu nuoria, koska riitti se kirja ja banaani ja kondomi siellä, siellä koulussa, niin nykyään kun on olemassa niin paljon eri, niin kuin väärää tietoa, some on pulloillaan, Ma mainosesimerkkejä ja muut vastaavaa, niin meidän täytyy kantaa vastuuta aikuisina. Ja se on vähän sama siinä huumevallistuksessa, että ei me voida pitää niitä lapsia ja nuoria tosi, niin kuin me pidetään heitä tosi tyhmänä, mm. ja se on niin se isoin ongelma, ja se katvealue siihen, että nuoret uskaltaa keskustella, ja se, että, no se pätee itse asiassa kuin nuoriin tietyllä tavalla. Mä itse näen siis sen, että potilastyössä, niin sun pitää pystyä ymmärtämään sitä potilaan taustaa sen potilaan kannalta, ei sun oman elämän kannalta, että en mä voi miettiä, kun mulle tulee huumeiden käyttäjä vastaanotolle, että mun veli on tapettu ja nämä kaikki ihmiset on Vaan mun pitää pystyä asettumaan hänen asemaansa siitä, että mikä siihen on johtanut, että sä oot tässä tilassa ja miten sut saataisiin siitä tilasta pois. Yksi iso ongelma on se, että meillä ei saa mielenterveyspalveluita, jos sulla on huuma ongelma kyllä, se on just näin. Ja, ja siis on olemassa semmoinen katsojille tiedoksi on olemassa semmoinen käsite kuin kaksoisdiagnoosi, mikä tarkoittaa sitä, että ihmisellä on sama aikaa päihderiippuvuus ja, ja joku ö, psykiatrinen sairaus. Sehän on tosi tyypillinen tilanne. Mä en ole hirveän montaa niin kuin vaikeasti päihde, riippuvasti nähnyt, kellä ei olisi mitään psykiatrista ongelmatiikkaa. Ja surullisin tähän tässä on, että mä oon itse ollut siis kellokoskella töissä, mm. niin surullisin on se, että meillä on tosi paljon nuoria, kenellä on vakavia mielenterveysongelmia taustalla, että saattaa olla jopa tämmöistä niin kuin psykoottisuutta ja muuta vastaavaa, mm. syttyvää skitsofreniaa, harhoja aiheuttavaa masennusta ja muuta vastaavaa taustalla, mitä ne nuoret on siitä miel ja, niin mielenterveyssairaudesta siirtyneet niihin päihdeongelmiin. Ja he eivät niin kuin tietyllä tavalla, että se, siinä hoidetaan sitä huumeongelmaa, mutta ei sitä taustalla olevaa mielenterveysongelmaa. Käypä hoito sanoi, että kaksoisdiagnoosipotilaan potilaan molemmat sairaudet tulisi hoitaa niin kuin samanaikaisesti. Siinä on kyllä sellainen ongelma tietysti, että, että päihteiden käyttö, päivittäinen käyttö, niin sehän sotkee esimerkiksi aivokemian aika tehokkaasti. Kuin, sitten taas mielialahäiriö on niin diagnostiikka vaikka vierottautumisvaiheessa, niin se on aika haastavaa. Mullakin, mä käytin 20 vuotta nikotiinia ja sitten mä lopetin sen yhtenä päivänä, itse uutena vuotena. Mä seurasin, on seurannut tätä tota sun tietää. Juu, siinä jopa, jopa tota, Yle teki uutisia jutun. Mulla oli tosi huono olo, niin kuukauden vähän reilu. Mulla, siis mulla oli ihan niin kuin semmoinen ja outo olo. Mulla oli ihan semmoinen vieras olo, ja nyt alkaa vasta tämä, tulee seitsemän viikkoa tulee täyteen, niin nyt alkaa vähän sen ole semmoinen fiilis, että, että, ehkä mä jään tästä henkiin. Ja se, että jos miettii, että se on nikotiini, mikä on meidän sallittu päihde, mitä mm. saa tuolla Turulta ja Torelta meistä kaikki, niin mitä se tekee sitten, sulla on pitkään jatkunut huumeiden käyttö siellä taustalla, että kuinka pitkiä aikoja se vaatii sitä, että se sun aivo, aivokemia sieltä palautuu. Meillähän pitäisi olla, oi vitsi, mun tuli mieleen se sun YouTube-video, missä juokset kiireen vilkkaa ja sitten kaadut sinne lumihankeen, missä oli, että päihdelääkäri, kun potilas haluaa saada katkaisuhoitoa. Hmm. Ja, tuota... Siitäkin muuten jotkut epäili silleen, että juoksetko sä niin kuin sitä potilasta karkuun. <laughs> Mutta tuota, käytännössähän meillähän jonotetaan ö, Huumeitten katkaisuhoitoihin niin vuodesta kahteen vuoteen jopa paikkoja, että sä saat julkisella puolella pääset katkolle. Mm. Ja siinä ajassa aika monet näistä huumeitten käyttäjistä saattaa olla jopa kuollut.